perstaita vaan! Täytyy välillä ulkoiluttaa pulkkaakin. Sukkulaa pitää välillä ulkoiluttaa. Täytyy hakea päkitsi. Täytyy hakea päkitsi välillä sukkulalla. Joo, se olisi perjantai. Missä virvokkeet viipyy. Virvokkeita odotellessa. Ei tarvitse päästä vielä kuistille istuskelemaan, kun pitää odotella virvokelastia. Joo, käydään hakemassa toinen paketti. S-Marketista. Ennen kuin tulee taas mummo ruuhka tänne. Täällä on jo autoa pilvin pimeen. Perotetaan tonne tää pulkka. Olisiko siinä hyvä? Olisiko tässä hyvä? Tääkin on ihan normaali siinä yks. Mummo vaikka se ajoi auton tohon ihan viereen, niin ei sen vertaa enää sitten viittitä, että vietäis tohon 5 metrin päässä sisätiloihin toi kärry. Viimeksikin kävin tässä tuo sama auto, oli tosiaan kärry jätetty tuohon vaan kylmästi. Tällaista ettäs mitään. Voihan niitä kärryjä jättää tänne pitkin poikin. Täältä ne löytyy sitten. Ei siinä mitään. Joo, nyt on haettu päkitsi. Mennään katsomaan mitä päkitsi sisältää. Mitähän päkitsi sisältää? Huh! Tästä kivojaa ihan suoraan. Ei se niin väliin, joku ei ketään tunni. Täällä voi ajella ihan tälleen hurua. Täällä voi ajella ihan hurua tälleen vaan kivasti. Täällä kato. Hurua. Joo. Tuulinen keli. Lämmin on, kyllä suhtkot lämmin on. Meinaan jos tässä joutuu vaikka mopolla lähtee ajelemaan, niin tuleeko kylmä? On se toi sadevaatteet ainakin otettava mukaan. Mut joo, nyt mennään kattoo mitä päkitsi sisältää. Lallallallalla, perstai on taas! On pitänyt jo. On pitänyt hissit seinätkin jo sotkea. Joku sotkenut jo hissin seinät. Kauan nää on puhtaana saanut ollakin. Joo, tällaista. On se hienoa. No niin, siinä se paketti on. Viimeisillä rahoilla otin vielä tää pullonpalautusrahoilla. Lihapiirakoita. Näitä on hyvä olla ottaa vaikka matkaa eväksi, jos lähtee. Lähtee kuistille ajelemaan, niin pitää olla matkaeväät mukana. Mitäs tää nyt sit sisältää? Katsotaas. Mikäs herkkulaatikko tää on? Jaha, sieltä tuli tällaisia muropikkusia, muropaketti, se sekoitusjuttu, jota erilaisia. En niin tarkkaan kattonut. Tää on niin sanottu hävikkiruokaa. Tää ei nyt mitään hävikkiruokaa. Nämähän säilyy monia vuosia. Mut luulin, että nääkin olisi ollut isoja paketteja. Nämähän onkin tällaisia kertakäyttöpakkauksia. Noit menee ainakin 2, kun syö kerran yhden annoksen. Mut joo, tällaisia pikkusia herkkuja. Muroja on nyt siinä. 3, kos näitä täällä on.
tommosia. Onko siinä 4 erilaista? Sitten vähän porvari suolapähkinöitä. Nääkin on ihan onnettoman kokoisia. 3 pussia. Sitten maissi. Tommosia. Nää oli edullisia. Tai itse asiassa, mitäs näitä on näin vähän? No en tiedä. Nyt on 2. Mitäs muuta täällä löytyy? Teetä. Tossa on muuten teetä. Teetä on tässä. Teetä. Olisiko mustaa teetä? Vai mitähän tää? Eikö jotain jouluteetä? Jouluteetä, joulu tulee. Sitten tollaista smoke chili teetä. Nyt rupeaa heti. Heti rupesi aivastuttaa. Joo. Sitten tällaisia leivonnaisia. Tää on jotain leipää. No hei, tuu taas vähän aikaa näitäkään tilailtuu. Pitänyt lähinnä tilata jotain jauhoja, mutta kun ei siellä oikein ole mitään. Kaupassa on halvemmalla. Kaurakeksi ja näitäkin voi ottaa matkalle mukaan, kun lähtee kuistelemaan. Kato, pitää olla oma kevää. Jos tarvii syödä yöpalaksi vaikka, niin tossahan on just hyvä yöpala. Sitten vähän mynttonin. Nää nyt on vähän halvempia kuin kaupassa. Mynttonin. Onks nää sokerittomia? Oh. Mynttonia on nyt muutama. Joo, tällaiset pienet tilaukset. Ei näillä nyt kuuhun mennä, mut jotain pientä. Joo, ei nyt vielä pääse lähtee mihinkään. Joutuu päivystämään. Pitää ootella paketti. Ja sieltä pitäisi tulla juomalähetys jostain vaiheessa. En tiedä, tuleeko tänään vai ensi viikolla, mutta ei sinne kuistille viitti ilman juomaa lähteä istumaan. Rahaa ei nyt ole, niin ei muutenkaan viitti Suomen kaupoista ostaa mitään juomia. Ne on niin sikahintaisia. Täytyy odotella, että tulee juomalasti. Sitten pitäisi vissiin tulla vielä toi tietokone, läppärikin huollosta, sekin saattaa tulla tänään. Kyllä tämä ainakin huomiseen pitää odotella, ennen kuin voi lähteä mihinkään. Että Kennossa ollaan selvinpäin tänään vielä. 5/5. Siellä tuuleekin ulkona, ei ole niin kovin lämmin on vielä. Jos mopolla lähtee, niin tulee viluhattuun. 5/5. Täällä on muuten. Täälläkin on muuten vanhaa tärpättiä, kaadoin tähän muovipulloon. Täällä on puolet vettä nyt seassa. Täällä on vissyä ja vettä seassa. Joo, eiköhän näillä pärjätä taas maanantai. Maanantai pitäisi tulla taas raha-avustusta. Ei ole huolen häivää. Kela auttaa köyhää. Kiitos Kelalle. Ollaan hyvillä mielin ja hymyillään. Hei hei, hyvää viikonloppua kaikille. Täältä taas tähän.